voi aika nopeasti, siis kovasti virraten tulee sieltä kohta se vesi, niin kansi olla aika reunassa, mutta mennään lähelle tuota liikennevaloa, niin ei ole liian pitkä matka sitten. Tavannut ketä? Ja sitten siitä aina herätysten. Ja pidetään narusta kiinni. Ja suosittelen kyllä ihan istua laudalle, eli ihan vaikka ristiistuntaan tai täysistuntaan, niin siinä kuitenkin hetki menee, niin tässä on kiva huilailla. Pyhäjärvi on siis tämä, missä, joo, ja nyt me mennään niin... Kiitos. Tosta.